tuossa 20 metriä lisää tehtyä asentaa. Sitten vaan ryöstä vedetään betoniseinään reikää, sitten on pieni autopeltinen vaja metrille, joka tulee konetta ja saa omistaa. Kapitalistinen vakoja voisi painaa tuota älä paina tätä nappia. Se on se musta iso nappi siinä. Nyt on taas kamalan kylmä neuvosto kansalaisilla. Lisää tehoa. Tässä on tyrnitytään. Sillä tuu mulkka siihen. Tai paljon on kylmää, puolue vaatii tehoa. Pistä sitä alinta vaan. Palelee kauheasti. Saamari! Voi nyt se joudutua taas vetään nää uusia. Stati pari oikein. Siitä